Tervehdys. Ohjelmassa olisi Ukraina Studio osa 2. Tässä sitten viime viikon Ukrainan sodan yleistilanteessa ei ole tapahtunut mitään merkittäviä muutoksia. Venäläiset hyökkää useissa eri suunnissa Donbassissa, painopisteen kuitenkin ollessa selvästi Bahmutissa. Hyökkäyksellä ei ole saavutettu suurempaa menestystä. Viimeisen 3 kuukauden hyökkäyksellä Venäjä on kyennyt eräiden arvioiden mukaan valtaamaan alueita vain noin 564 kilometriä suurin tappioin. Kun sitä vertaa Ukrainan tekemään Harkovan vastahyökkäyksiä viime syyskuussa, missä vapautettiin lähes 10 000 nelikilometriä vähän yli viikossa, niin venäläisten menestys on ollut aika vaatimatonta. Sen sijaan on jatkettu, taistelut on jatkunut siellä rintamalinjan lähistöllä ja venäläiset ovat keskittynyt pommittamaan ukrainalaisia asuskeskuksia, tykistöllä ja rakenneheittimistöllä, joihin he yltää omalla siinä rintamalinjan läheisyydessä. Tällä lisäksi on jatkettu ohjushyökkäyksiä sinne syvemmälle. Muun muassa viime yönä iskettiin Odessan suuntaan ja pari muuhunkin kohteeseen pitkän katamaohjuksella. Näissä hyökkäyksissä venäläiset on pyrkinyt maalittamaan palo- ja pelastushenkilöstöä tarkoituksellisesti. Ukraina on menettänyt tähän mennessä näissä iskuissa yli 60 pelastajaa kuolleena ja noin 250 haavoittuneena. Yli 300 paloasemaa on tuhottu tai vaurioitettu ja noin 1500 erilaista palo- ja pelastusajoneuvoa on tuhoutunut. Ja tämä tietenkin kertoo, että toiminta on tarkoituksellista. Tämä kaikki on kansainvälisten sopimusten ja sodan oikeussääntöjen vastasta. Koska yleistilanteessa ei ole tapahtunut mitään merkittäviä muutoksia, ajattelin käydä tässä jaksossa lyhyesti läpi Bahmutin tilannetta ja mitä taistelut siellä merkitsee sekä hieman Venäjän taktiikan muutoksia ja mistä se kertoo. Bahmutin kaupunki ei ole strategisesti mitenkään kauhean merkittävä. Se on toki risteyskaupunki, jonka valtaosa avaisi Venäjälle uusia etenemisreittejä Donbassiin sekä länteen että luoteeseen Kramatorskin suuntaan, mutta ukrainalaisilla on syvyyteen linnoitettuja asemia, mihin se voi vetää joukkonsa ja jatkaa puolustustaistelua. Bahmutin valtaus ei merkitsisi Venäjän mittavaa läpimurtoa ja saati sitten Ukrainan puolustuksen romahtamista millään tavoin. Taistelu Bahmutista alkoi itse asiassa viime vuoden kesällä, kun Prigodzinin omistamat Wagner-joukot kykeni etenemään kaupungin tuntumaan. Wagner otti alueella rintamavastuun ja lisäsi hyökkäyksiä kaupungin valtaamiseksi. Saatua rekrytoitua vankiloista lähemmäs 50 000 vankia, ja Wagner aloitti viime joulukuussa aktiivisemmat hyökkäykset kaupungin valtaamiseksi. Kaupungista näytti tulleen Prigozhinille pakkomielle. Ilmeisesti hän oletti, että jos Wagner kykenee valtamaan Bahmutin samaan aikaan kun Venäjän asevoimat on joutunut nöyryttävästi vetäytymään Harkovan ympäristöstä ja Hersonista, se olisi hänelle suuri sulka hattuun ja vahvistaisi hänen poliittista asemansa Venäjällä merkittävästi. Wagner hyökkäytti näitä huonosti koulutettuja ja varustettuja vankeja häikelemättä ukrainalaisten asemia vastaan. Vangit laitettiin hyökkäämään ensimmäisessä portaassa. Ja kun sitten puolustajat avasi tulen näitä hyökkäjiä vastaan, niin he joutuivat samalla paljastamaan tuliasemansa, jolloin Wagnerin joukot suuntasi voimakkaan epäsuoran tulen näitä asemia vastaan ja hyökkäsi tulituen turvin paremmin koulutetulla ja kokeneemmilla vakinaisilla joukoillaan sinne ukrainalaisten sivustoihin. Ensimmäinen porras kärsi normaalisti suuria tappioita, mutta toisen portaan hyökkäyksellä saavutettiin välillä menestystä ja saatiin vallattuja asemia. Tämän jälkeen Wagner normaalisti ryhmitti näitä ex-vankeja pitämään näitä vallattuja asemia hallussaan, veti nämä paremmat joukkonsa lepoon ja täydennettäviksi. Ukrainaiset usein teki vastahyökkäyksiä asemien takaisin valtaamiseksi ja onnistuen niissä myös, mitkä aiheutti näille ex-vangeille taas suuria tappioita. Vangit on pidetty rintamalla hyvin tiukalla kurilla ja taistelusta kieltäytyneitä vankeja on jopa teloitettu joukon edessä varoittavina esimerkkeinä. Ukrainaisten mukaan ex-vangit on kovempia vastustajia kuin venäläiset reserviläiset, eivät sen takia, että ne olisi taitavampia taistelijoita, vaan sen takia, että ei näytä olevan mitään muuta vaihtoehtoa kuin hyökätä ja jolla niiden pysäyttäminen on vaikeampaa. Venäläiset ei ole päässyt etenemään Bahmutin suunnassa merkittävästi, varsinkaan siinä kaupunkialueella. Sama ongelma heillä on ollut monessa muussakin asuskeskustaistelussa. Venäläiset ei kykene taistelemaan asuskeskuksissa menestyksekkäästi. Sen takia ne hyökkäykset on suunnattu kaupungin pohjois- ja eteläpuolelle. Pyritään saartamaan kaupunki ja pakottamaan ukrainaiset vetäytymään, kuten tapahtui esimerkiksi Lysytsanskissa heinäkuun alussa viime vuonna. Wagnerin joukot ovat myös hieman parantaneet taktiikkaansa alkuvuodesta. Osin pakon edessä. Nämä ex-vangit on kärsinyt suuria tappioita. Eräiden länsiarvioiden mukaan jopa yli 10 000 vankia olisi kaatunut ja parikymmentä tuhatta on haavoittunut. Ja kun joukko ei enää niin paljon käytössä, on siirrytty käyttämään pienempiä osastoja, jopa 15-30 sotilaan joukkueita, joilla hyökätään.
Ja nämä ensimmäisessä portaassa hyökkäävät joukkueet toimii yleensä 3-4 miehen konekivääreillä ja singolla varustettuna partioina, jotka pyrkii saamaan haltuunsa edullisia asemia lähellä ukrainalaisten asemia. Nämä saavutetut asemat merkataan valkoisella kankaalla niin, että toisessa portaassa hyökkäävät kokeneemmat joukot tietää, mihin kannattaa edetä, vaikka se ensimmäinen porras tuhottaisinkin puolustajan toimesta. Alkuvuodesta Prigodzinin jatkuva Venäjän sotilasjohtoon suuntama arvostelu johti erimielisyyksiin ja Wagnerin joukkojen ampumatarvikehuollon heikentymiseen, mistä valitettiin sosiaalisessa mediassakin vaikka näyttävästi. Wagnerin joukkojen saama menestys johti kuitenkin siihen, että Venäjä on siirtänyt asevoimien joukkoja sinne Bahmutin suuntaan ottamaan rintamavastuuta suuria tappioita kärsineiltä Wagnerin joukoilta. Alueella on siirrytty myös Venäjän maahanlaskujoukkoja ja erikoisjoukkoja, eli sen parhaita voimia. Tässä kuvassa näkyy pääpiirteinen tilanne Bahmutin suunnassa. Eli venäläiset pyrkii, niin kuin sanoin, saarustamaan kaupunkia hyökkäämällä pohjoisessa Solidorin suunnassa ja etelässä Ivanivsken suunnassa tavoitteena katkaista ukrainalaisten huoltoreitit, joka sitten jossain vaiheessa varmaan pakottaisi ukrainalaiset vetäytymään. Ukrainalaiset on pyrkinyt pysäyttämään venäläisten etemisen vastahyökkäyksillä, joista osa on onnistunut, osa on epäonnistunut. Ukrainalaiset joukot ovat edelleen olleet jo kuukausia kovassa paineessa ja kärsineet myös suuria tappioita. Vaikka venäläisten tykistön käyttö on vain murto-osa viime kesän lukemista, ehkä noin 1/3, se kuitenkin 20 000 granaattia päivässä ja venäläiset pystyy ampumaan tykistöllä huomattavasti enemmän kuin ukrainalaiset, joiden aatarikkeiden käyttö on noin 5000 tykistön laukausta päivässä. Ukrainalaiset joukot on valittaneet sekä epäsuoran tuen puutteesta että panssarijoukkojen tuen vähäisyydestä. Venäjän asevoimat ovat lisäksi kehittäneet uutta taktiikkaa, jossa ukrainalaisia vastaan hyökätään rynnäkköpataljonilla. Tästä puhutaan tässä lopussa vähän lisää. Vaikuttaa siltä, että Ukrainan sodanjohto pyrkii kuluttamaan venäläisiä joukkoja omalla jalkaväki- ja aluepuolustuksen joukoilla ja samalla säästämään parhaita panssari- ja mekanisoitujoukkoja, joita on yritetty selustaan koulutettavaksi ja varustettavaksi. Ukraina pyrkii luomaan lähteestä riippuen 7-15 prikaatin operatiivisen reservin 2 armeijakunnan esikunnan johtoon, ja näillä joukkoilla on tarkoitus tehdä sitten suurempi operatiivinen vastahyökkäys myöhemmin keväällä tai alkukesästä, kun sää paranee ja maasto kuivuu panssarikalustoa kantavaksi. Tämä venäläisten kuluttaminen onnistui vielä muutama kuukausi sitten ilmeisen hyvin, ja arvioiden mukaan venäläisten tappiot ovat olleet jopa 7 kertaa suurempia kuin ukrainalaisten tappiot. Venäjän lisätty viime viikkoina epäsuoran tulen määrää ja siirretty alueelle parempia joukkoja, on tilanne muuttunut jonkin verran. Ukrainalaiset joutuvat käyttämään taistelussa nyt jo myös panssari- ja mekanisoituprikaateja, ja viimeisempien länsitiedustelun arvioiden mukaan venäläisten tappiot ovat enää 2-5 kertaa suurempia kuin ukrainalaisten tappiot. Ukrainan sodanjohto on arvosteltu parhaiten joukkojensa uhraamisesta Venäjän huonompien reserviläisten ja ex-vankien tuhoamiseksi ja vaadittu joukkojen vetämistä kaupungista tai niiden parempaa tukemista. Ukrainan asevoimien johto on toistaiseksi halunnut jatkaa taistelua. Ilmeisesti uskoo, että tällä kuitenkin saadaan luotua parempia edellytyksiä omalle kevään vastahyökkäykselle jopa niiden omien tappioiden kustannuksella. Bakhmutista on syntynyt tämmöinen symbolinen taistelu ja kaupungista on vaikea luopua suurten tappioiden takia, jota siellä on kärsitty. Presidentti Zelenski on ilmoittanut, että kaupungista pidetään kiinni ja siellä taistelevia joukkoja tuetaan paremmin ja lisätään joukkojen määrää. Hän on myös korostanut kaupungin strategista merkitystä ilmeisesti perustellakseen niitä suuria uhrauksia, joita on käytetty kaupungin puolustamiseen. Zelenskin vaatimus luo haasteen asevoimien johdolle, joka ei varmaankaan halua sitoa lisää tuoreita reservejä Bahmutin lihamyllyyn, vaan säästää ne myöhempiin operaatioihin. Joka tapauksessa Zelenski ja sotilasjohto käykin selvästi keskustelua tilanteesta ja presidentti on valmis tukemaan asevoimien johdon päätöksiä, mikä on selvä ero Venäjään, missä Putin jättää mieluummin kenraalit arvostelun kohteeksi, kun kantaisi vastuuta omista päätöksistään. Taistelu Bahmutista tulee jatkumaan lähikuukausina. Alueella on nyt kelirikkokausi, joka vaikeuttaa raskaan kaluston käyttöä tiestön ulkopuolella. Ukraina tulee vahventamaan joukkoja alueella jonkin verran, jolloin venäläisten edellytykset vallata kaupunkiin heikkenee. Ukrainalaiset todennäköisesti pyrkii minimoimaan näitä vahvennuksia, jotta ei viedä niitä edellytyksiä kevään vastahyökkäykseltä, niin kuin mä aikaisemmin mainitsin. Venäläisten kyky vahventaa joukkoja perustuu lähinnä siihen, että syötetään lisää reserviläisiä taisteluun, mikä tulee aiheuttamaan heille suuria tappioita. Pahimmillaan venäläiset saattaa kyetä valtaamaan Bahmutin kaupungin ja pakottaa ukrainalaiset vetäytymään, mutta se olisi todennäköisesti heidän niin kutsutun suurhyökkäyksensä, talvihyökkäyksensä kulminaatiopiste, ja hyökkäystä tuskin kyettäisiin jatkamaan ukrainalaisten syvyyteen, esimerkiksi Kramatorskin suuntaan ja siellä olevien asemien murtamiseksi. Venäläiset voivat toivoa saamassa suurilla tappioilla pienen taktisen voiton, josta toki propagandassa sitten otettaisiin kaikki mahdollinen irti.
Ukrainan kannalta on tärkeintä säästää voimaa kevään ja kesän hyökkäyksiä ja varoa sitoutumasta liian suurella voimalla Bahmutin taisteluihin. Lähiviikkona selviää, miten taistelut alueella etenee. Sitten muutama sana tästä Venäjän käyttämästä taktiikasta ja organisaatiosta, miten ne on muuttunut. Kun Venäjä aloitti hyökkäyksen viime vuoden helmikuussa, pääosa sen taistelujoukoista oli organisoitu 120 pataljonan taisteluosastoon. Niiden määrää kasvatettiin keväällä aina 170, kun kävi selväksi, että edessä on pidempi sota. Tässä kuvassa näkyy Muotoilun jalkaväkipataljonan taisteluosaston kokoonpano. Semmoisessa pataljonan taisteluosastossa on noin 800 sotilasta, hieman yli 60 panssarineuvoa, noin 20 tykistöasetta, panssarihaupitseja, raketinheittimiä, granaatinheittimiä. Käytännössä kyseessä on perinteinen 3 Muotoilun jalkaväkikomppanian pataljona, jota on vaihdettu panssarivautun komppanilla, tykistöllä ja ilmatorjunnalla. Pataljonan taisteluosastoja on käytetty Donbassin taistelussa vuodesta 2015 lähtien, ja ajatuksena on ollut, että kun vahvennetaan pataljonan aselajousilla, se kykenee paremmin itsenäiseen taisteluun ilman ylemmän johtoportaan, kuten prikaatin tai rykmentin tukea. Donbassin varsin rajoitetuissa taisteluissa, missä liike oli vähäistä ja taistelut eteni hitaasti, taisteluosastot vielä toimi hyvin, mutta viimeisen vuoden aikana taisteluosastot on osoittautunut epäonnistuneeksi kokoonpanoiksi. Niin suurimpia heikkouksia on jalkaväen vähäinen määrä ja heikko huolto. Määrävahvuisessa Muotoilun jalkaväkipataljonan taisteluosastossa on vajaa 200 jalkautuvaa sotilasta, jotka jalkautuu niistä noin 30 rynnäkköpanssarivaunusta. Pataljonan toimiessa omassa suunnassa ja varsinkin peitteisessä maastossa jalkaväki ei riitä yhtä aikaa sekä panssarivaunun suojaamiseen, taistelun jalkautuneena, sivustojen aseijoukkojen ja huollon suojaamiseen. Ja tosiasiassa nämä kaikki taisteluosastot oli hyökkäyksen alussa vain 70-90% vahvuudessa ja etenkin jalkaväestä oli pulaa. Että sieltä BMPstä ei jalkautunut 6 sotilasta, sieltä ei jalkautui vain 4-5. Ja ensimmäisten taistelun jälkeen sieltä jalkautui enää 1-2. Ja nämä taisteluosastot on ollut hyvin alttiita ukrainaisten sivustohyökkäyksille ja ne ei ole kyennyt taistelemaan peitteisellä alueella tai asutuskeskuksissa menestyksekkäästi. Huolto on tämmöistä taisteluosastossa aivan riittämätön. Sillä ei kyetä rikkoutuneen kaluston evakuointiin ja kunnossapitoon, saati sitten joukkojen materiaalin kuljettamiseen useiden vuorokausien taisteluja varten. Tämä vähäinen kuorma-autokalusto menetettiin ukrainaisten ylläköissä, kun niitä oli pakko lähettää hakemaan täydennyksiä pitkien etäisyyksien päästä, kun rautatieverkkoa ei saatu haltuun. Ja tämä on yksi syy, minkä takia silloin viime vuoden helmikuun jälkeen, helmi-maaliskuussa venäläiset menetti niin paljon kalustoa, kun satoja panssarivaunuja muun muassa jäi ukrainaisten haltuun, koska niitä loppui polttoainetta, niissä oli pieni vika, mitä ei kyetty korjaamaan ja kalustoa ei kyetty evakuoimaan huonon kyvyn takia. Kannattaa muistaa, että tämmöinen pataljonan taisteluosasto on organisaatio, johon Venäjän asevoimat oli pakotettuja siirtymään, koska sillä ei ollut riittävästi henkilöstöä. Että oltaisiin voitu muodostaa täysin vahvoja prikaateja ja rykmenttejä. Tässä toisessa kuvassa näkyy venäläisen Muotoilun jalkaväkiprikaatin kokoonpano. Tällaisen prikaatiin silloin, kun se on täysvahva, kuuluu 4200 sotilasta, mutta niin kuin sanottu, koska henkilöstö ei ollut riittävästi, ei saatu rekrytoitua riittävästi sopimussotilaita, ei saatu riittävästi edes varusmiehiä. Jokainen prikaati ja rykmentti sai jo useita vuosia sitten käskyn muodostaa 2 pataljonan taisteluosastoa, jotka oli tämän prikaatin valmiusosat. Ja näillä sitten lähdettiin hyökkäämään. Eli yli 4000 sotilaan prikaatin sijasta liikkeelle saatiin 2 taisteluosastoa yhteensä noin 1500 sotilasta. Myöhemmin nämä prikaatit ja rykmentit sai sitten tehtäväksi perustaa 3. taisteluosastot, jotta voitiin täydentää näitä Ukrainassa taistelevia joukkoja. Kun taisteluosastot on osoittautunut epäonnistuneeksi suursodassa, venäläiset on pyrkinyt muodostamaan uudestaan näitä rykmenttejä prikaateita, niin että semmoisessa rykmenttissä prikaatissa olisi 3-4 pataljonan taisteluosastoa, tykistöryhmiä ja muita tukiosia. Ja palataan tosiaan niihin organisaatioihin, mitä alun perinkin suunniteltiin ja kuviteltiin tarvittavan sodassa. Ennen hyökkäystä prikaatin ja rykmenttien määrä oli selvästi tärkeämpi kuin todellinen taisteluvalmius, eli pidettiin yllä tämmöisiä Potemkinin kulisseja, komeellista joukkoja, jotka ei kuitenkaan ollut taisteluvalmiita. Nyt näitä uudelleen muodostettuja rykmenttejä ja prikaateja, niitä pyritään käyttämään vanhan neuvostodoktrinin mukaisesti. Bahmutin suunnassa on nähty viitteitä, että venäläiset pyrkii luomaan ensimmäisen portaan murtaan sen vastustajan puolustajan, ja sen takana on toinen porras, joka teoriassa pystyy sitten jatkaa hyökkäystä sinne vastustajan syvyyteen, ja lisäksi muodostaa yleisreservi, jolla reagoidaan puolustajan vastahyökkäyksiin tai hyödyntää edullisia tilanteita.
Toistaiseksi kuitenkin panssarikaluston tappiot ja johdon heikko osaaminen ovat estäneet syvemmät operaatiot. Sota on muuttunut jalkaväkitaisteluksi, jossa pyritään valtamaan ukrainalaisten linnoitettuja asemia taisteluhauta kerrallaan. Tähän linnoitettujen asemien valtaamiseen Venäjän asevoimat on luonut uuden organisaation, tämän aikaisemmin mainitun rynnäkköpataljonan. Kuvassa näkyvällä rynnäkköpataljonalla on 3 rynnäkkökomppaniaa sekä tukiosat, joissa on paljon suoraammuntavoimaa, tykistöjä ja granaatinheittimiä. Lisäksi pataljonalla on lennokeita sekä pataljonassa että komppaniatasolla tiedusteluun ja elektronista häirintävoimaa ilmatorjuntaa toisaalta sitten alamauttamaan ja estämään puolustajan lennokkien käyttö. Rynnäkkökomppaniassa on vain 2 jalkaväkijoukkoa, jossa kummassakin on vain 12-15 sotilasta. Ne komppanian loput osat, noin 70-90 sotilasta, on tulituessa, panssariajoneuvoilla, granaattikonekivääreillä, raskaalla konekiväärillä, granaatinheittimillä, vedettävällä tykillä ja tarkkuuskivääreillä. Se, että organisaatio on ilmestynyt vedettäviä tykkejä, kertoo myös Venäjän kalustopulasta. Eli panssarihauputse ei enää riitä sinne kaikille joukoille. Tässä seuraavassa kuvassa näkyy taktiikka, jolla tämmöisellä pataljonilla usein hyökätään ja komppanialla usein hyökätään. Eli komppaniassa hyökätään nämä jalkaväkijoukkueet rinnakkain, samalla kuin epäsuoralla tulella lamautetaan taaempana olevat puolustajan asemat ja suoraammuntatulella tuhotaan jalkaväen edessä olevat puolustajat. Eli jalkaväki etenee tulituen turvin lähitaisteluun. Tavoitteena on se, että puolustaja on tuhottu ennen kuin se jalkaväki joutuu tai pääsee sinne tavoitteeseensa. Eteneminen on portaittaista ja suhteellisen hidasta. Tämä organisaatiotaktiikka muistuttaa varsin paljon asuskeskustaistelun Tšetšenian sodan jälkeen kehitettyjä kokoonpanoja, joissa oli sama idea. Eli sulla on pieni jalkaväkiosasto, joka tunkeutuu puolustettuihin rakennuksiin tai tässä tapauksessa taisteluhautoihin massiivisen suorasuuntaustulen turvin samalla kun syvyydessä olevat puolustajat lamautetaan epäsuoralla tulella. Nämä muutokset osoittaa, että venäläiset pyrkii oppimaan virheistään ja kehittämään taktiikkaansa ja taistelutekniikkaansa vastaamaan taistelukentän realiteetteja. Jalkaväestä on puutetta, joten hyödyntää sitä, mitä löytyy, eli mittavaa tulivoimaa, jolla vastustaja tuhotaan ja jalkaväki vain puhdistaa tuhottuja asemia ja välttää lähitaistelua. Panssarikalustoa käytetään entistä varovaisemmin tulituessa niin, että ne ei joudu ukrainalaisten panssaritorjunta-aseiden uhreiksi. Rynnäkköpataljonat soveltuu kuitenkin vain hitaaseen alueiden paltaamisen pala kerrallaan. Niin käyttäminen on kulutussodankäynnin taktiikka, joka muistuttaa osin ensimmäisen maailmansodan loppupuolen taisteluita länsirintamalla. Tällä taktiikalla kulutetaan ukrainalaisia, mutta mitään nopeita ratkaisuja, suuria syviä läpimurtoja niillä ei saada aikaiseksi. Rynnäkköpataljonan käyttö aukkojen murtamiseksi Ukrainan puolustukseen ja panssarijoukkojen suuntaaminen näistä aukoista häikelemättömästi ukrainalaisten selustaan toisi nopeampia ratkaisuja, mutta se edellyttäisi melkoista osaamista, mitä venäläisillä puuttuu. Eli pitäisi hallita aselajien yhteistoiminta, kuten tiedustelun, jalkaväen, panssarien, pioneerien, tykistöjen ja ilmatorjunnan yhteistoiminta ja tulenkäyttö, ja tätä pitäisi kyetä sitten koordinoimaan ja johtamaan liikkuvassa taistelussa. Lisäksi pitäisi kyetä huoltamaan syvyyteen tunkeutuneita joukkoja ja suojaamaan niiden sivustoja. Ukrainalaiset on varautunut venäläisten hyökkäyksiin, ne on porastunut sinne syvyyteen puolustusasemia ja ovat valmistautuneet vastahyökkäyksiin läpimurron sattuessa, jolloin taistelutoiminta murron jälkeen olisi venäläisille nopeatempoista ja tilanteet olisivat yllättäviä. Ja tällaisen taistelun osaamista venäläisille ei näytä olevan, eikä sitä olla kehittämässäkään, koska mitään viitteitä suuremmista mekanisoitujen joukkojen aselajien yhteisharjoituksista ei ole näkynyt. Bahmutin kohtalo selviää lähiviikkoina. Kykeneekö ukrainalaiset pitämään asemansa vai joutuvatko perääntymään? Ja kuluuko ukrainalaisten vastahyökkäysvoiman Bahmutin taistelusta liikaa? Palataan asiaan seuraavalla viikolla. Kiitoksia mielenkiinnosta.